Niko Saarinen. Syötkö purkkaa? Syön. Me ollaan Kasalargon 3-vuotissynttäreillä, niin oot sä kerennyt syömään jotain muuta? Mitä mieltä sä oot tarjoilusta tänne? Mä söin jotain oudonväristä makkaraa tai jotain, joo, oli ihan hyvää. No mut hei, mitä sulle muuten kuuluu nyt syksyyn? No mä syön purkkaa. ei kai, siis ensinnäkin Milla, mun on pakko sanoa, koska mä sanon sua nykyään, sä oot PP Milla. Niin oli tosi ihanaa, että sä esittelit mut Niko Saarisena. Se oli oikeesti, mut joo, mun syksyyn kuuluu oikeesti aika paljon kaikkea, niin muutin nyt omaan kämppään ja tämmöstä. Minnes muutin? Kerro vähän. Sä toissaan etit kämppää ja näin, niin nyt sä oot löytänyt sen. Joo, nyt mä löysin kämpän. No se vuokraantaja oli sellainen ihminen, mikä ei lue ikinä internettiin, se ei tiennyt kelle se vuokraa se asunnon. Ehkä ihan hyvä niin. Ja se asunto on tosi pieni. Mutta ootko kerennyt jo sisustaa? En. Mä oon nyt 2 yötä ollut siellä, että se on niin kuin vähän vaiheessa, että se ei ole ihan mieleinen, mutta että nyt näillä mennään mitä annettiin, että pitää olla kiitollinen, että sai asunnon. Löytyykö sänky vai nukutko lattialta? Löytyy sänky. Mites oot sä BB:tä kattonut nyt tänä kautena? No oon jonkun verran kattonut, joo. Et en mitään 247-palvelua, mutta oon kattonut. Mitä mieltä sä oot tän kauden systeemeistä? No se alkoi tosi räväkästi, kun sä menit taloon, sit mä ajattelin, että vau, nyt jotain uudistuksia, mutta jotenkin musta tuntuu, että se vähän junnaa paikoillaan, että se on jo nähty kertaalle. Että siellä on niinku eri ihmiset, mutta ihan samat juonet, mitä oli jo niinku 4 vuotta sitten. Että siellä jengi nussii ja jengi pussaa, jengi pelaa pullonpyöritystä, mutta ei oikein mitään uutta. Luuletko sä, että jotain yllätyksiä vielä tulee tällä kaudella? No mä luulen, että Katja Lintunen, mikä on tämän videon takana, että menee taloon toisena talon kätyrinä. Se on se yllätys. En mä tiedä, mä toivon, että jotain mahtavaa tapahtuu. Metsätaloon? En oo menossa. Ei se vissiin ookaan. Siis mä oon ihan varma, että Katja menee taloon. Niin kuin, Mäkin oon ihan varma. Niin onkin, menee. Näistä ei saa puhua. Ei tietenkään saa. Ja sit mä katsoin Katjan tissejä, että tarvisiko se jotain kohennusta niihin. Niin sit mä ajattelin, että vähän niitä ehkä pitäisi nostaa. Eli sit se olisi, en kiitti Niko kuulu. Niin sit mä ajattelin, että mikä on varmin tapa niin saada ilmaiset tissit, niin mennä PP:seen. Sen on pakko mennä. Se menee. Eli me nähdään toinen kätyri. Kyllä. Joo. Ja siitä, onko sulla jotain suosikkia inhokkia talossa tällä hetkellä? Inhokki on Katja Lintunen, kun hän menee sinne. Joo, ja no lemppari on Katjan tissit. No ei. Onko sulla joulua? Kiitos itsellesi, kiitos paljon. Joo, no mun lemppari oli kiitos paljon, mutta hän taitaa nyt olla lepositeissä jossain ottaa pieni päivä. Ei oo. Hei, mä juttelin hänen kanssa, kaikki on hyvin. Okei, no kiitos paljon. Mut joo. Joo. No niin. Joo, Irina, joo, kiitos paljon. Niin Irina oli mun lemppari. Ihan siis ehdoton. Siis mä sanoin, että se on Kadi 20 vuotta vanhempana. Ja Kadi on mun yksi lemppariasukkaita ollut koskaan. Että Irina oli mun lemppari ja sitten tää Pinpula, Ponpula, Janita. Joo. Ne on molemmat ulkona talosta. Niin nyt mun on pakko sanoa, että ketäkään mun lemppari voisi olla. Mä en tiedä, ehkä Johanna. Siinä ilmentyy semmoinen PP-ruumiillistuma, että sillähän on jo valmiiksi kaikki se, mitä kaikki tytöt haluaa, kun ne menee PP:seen. Että se on semmoinen, mun mielestä se on ihan sikanätti. No sulle ei ole vielä tekotissejä, mutta että sillä on kaikki, mitä siis se on oikeasti ihan törkeä. Se näyttää kansainväliseltä. Niin mun mielestä sitten, niin, no kyllä varmaan katsojat on nähnyt, mitkä highlight, niin Johanna. Kuka sun mielestä sopisi parhaiten asukasvaihtoon? Todennäköisesti se tulee tänä vuonna, tai näin on ainakin vihjailtu, niin kuka asukas sun mielestä sopisi parhaiten sinne? No mun mielestä ehdottomasti Johanna, koska se on oikeasti törkeän kaunis nainen. Että jos joku Anne lähetetään sinne, niin sitten, koska Suomella ei varmaan ole hirveän hyvä maine muutenkaan ulkomailla, että kaikki aina ajattelee, että me ollaan jotenkin vitun syrjäytyneitä ja me vaan haudataan itsemurhaan, niin sitten sinne menee joku vitun sotanorsu, niin se ei ainakaan paranna meidän mainetta, eli Johanna. Mutta jos joku Anne lähtee sinne, niin sitten me voidaan sanoa hyvästi vittu EUlle ja kaikille. Luuletko, että Johannan kielitaito ja tämmöinen rohkeus riittää siihen?
No mä luulen, no joo, ehkä. Sitten mä ajattelin aluksi, niinku, että Katariina voisi lähteä Ruotsin PP:seen. No siellähän se varmaan osaisi puhua, mutta sitten just nyt uutisoitiin, että Ruotsin PP loppui. Niin kyllä se on Johanna, mutta en mä tiedä riittääkö kielitaito, mutta sitten taas toisaalta niinku, Johannakin on ehkä puhunut ulkoisesti, ei niin paljon sisäisesti. En mä tiedä mitä toi tarkoitti, mutta joo. Se sinne. Tai sitten mahdollisesti, mä en tiedä, Katja Lintunen ehkä voisi. Niin. Laitetaan se vaihtoon, niin päästään eroon siitä. Joo, mun mielestä se voisi suoraan mennä vaikka jonnekin Australian PP:seen. Joo, vaikka siellä vuoden pesti tai jotain. Niin joo. Aivan. Tai sitten Saksa, koska siellä on se loppuelämän kestävä PP. Niin mitä jos Katja Lintunen lähtisi sinne? Ehdottomasti. Niin mun mielestä joo. Munkin mielestä. Mä oon niin vitun kyllästynyt siihenkin. Joo, sama juttu. Niin. Musta tuntuu, että siellä on ihan hirveän mukava. Onko sulla jotain maa vastaan? Ei mulla ole sua mitään vastaan. Onko sä käynyt laittaa Johannalla tekokynnen näytös uudestaan? Ei, oli niin. Positiivista tässä on se, että Katja osaa valmiiksi kansainvälisiä käsimerkkejä. Niin, aivan. Eli ei ole tullut mitään vaikeuksia sopeutua. Se on ihan kunnossa. Lähetetään se sinne. Joo, Katja lähtee nyt vaihtoon. Mutta sitten jos palataan vielä BP:stä niin suhun, niin kerro vähän mitä sulle muuta nyt kuuluu. Mitä rakkauselämää? No se on vähän tässä niin kuin, en tiedä. Mut joo, siis kuuluu ihan sika jännää. Mulla on tulossa ihan sika hienoja juttuja nytten, mistä ei luonnollisestakaan voi puhua Seiskan netti-TV:ssä, mutta on... Mut hei, puhu vaan mulle, kato. Niin, joo, niin ei välitä. Vähän, joo, ei tämä video varmaan tuu minäkään, kun Katja lähtee PP:seen. Se jää sinne lentokentälle, nyt se voi kertoa. Joo, ei, mutta siis kuuluu ihan niinku tähän tilanteeseen nähden ihan sika hyvää. Et on oikeasti tosi hauskaa. Miten duunit? Sä juonat vielä sun Nikon grilliä, eikö näin? Joo, no mut se lähtee nyt sit jäähylle tässä. Milloin se lähtee? Varmaan tämän kuun lopussa. Kirjoitaanko me tullaan vielä vierailla? Niin joo, meidän piti tulla. No pitää katsoa milloin Katja kutsun, mutta joo. Ennen kuin se menee, joo. Mutta en mä halua, että se niinku, Katja ei sit saa istua penkillä. Ei. Se pitää rinnat paljaana. Niin miksi sä vois näyttää niitä jo Nikon grillissä ennen kuin sä meet taloon, koska me tiedetään, että sä meet sinne siksi, että sä saat uudet tissit. Joo. No niin, mutta tää oli hauskin haastattelu, minkä mä oon ikinä antanut Seiskalle. Joo, ja Katja, mä tuun sua vastaan sitten, niin kun sä todennäköisesti oot talossa 7 päivää, että sut häädetään nimenkin mukaan, kato oma työpaikka. Ja mä tuun sit sunnuntain vastaan taloon, että nähdään silloin. Tämä voi tulla kuvaa. Joo.